Pajuniemi ottaa kiekon vielä erään loppupuolella. TPS on saamassa hyökkäysmyllyä käyntiin ja saakin. Salonen pääsee pommittamaan paluukiekko paikka ja sinne menee! Lauri Pajuniemi iskee kiekon reppuun ja TPS johtoasemaan 2-1, kun 17.45 on pelattu täyteen ottelua Kouvolassa. Lauri Pajuniemi. Topi Nättinen. Ja Nättinen pyöräyttelee viivan kautta Larsson. Siitä lähtee laukaus ja Pajuniemi tuo TPS mukaan. On siinäkin sellainen tälli, että oksat pois. Henrik Larsson tarjoilee ja Lauri Pajuniemi pamauttaa numerot 2-4 taululle. Pajuniemelle kauden toinen maali. En hyökkäysalueelle TPS nelonen. Salonen tekee hyvin tilan viivalta kääntömaalille. Se lipuu ohi. Larsson. TPS rummuttaa. Pajuniemi. Pajuniemi hiipii. Laukaus! Se on sellainen laukaus, että sillä TPS siirtyy ottelussa 1-0 johtoon. Pajuniemen kauden kolmas maali. Tänään jälleen takaisin kokoonpanoon, oli eilen sivussa. Mutta nyt näyttää, että kulkee. 1-0 TPS:lle, 15. 25 sekuntia ylivoimaa jäljellä. Seuraava laukaus lähtee Steeni ja torjunta, uusi paikka ja se uppoaa. Siitä tulee TPS toinen peräkkäinen ylivoima maali. Lauri Pajuniemi kauden neljäs maali ja se tulee ylivoimalla. Hienosti käyttää TPS heti mahdollisuutensa. 22 sekuntia jää Geigerin jäähyä jäljelle, kun Lauri Pajuniemi kulmaa päivystämässä. Pajuniemi uudestaan ja Pajuniemi räväyttää tilanteeksi 1-0. Ylivoimamaali TPS:lle 7-20 ja Lauri Pajuniemen kaudesta viides. Se syntyy komealla tavalla. Pajuniemi keskustaan Budis. Pajuniemi liukuu, kaventaa keskustaan, katselee viivalle Larssonille. Larsson, Pajuniemi tällä ja kiekko on maalissa. Lauri Pajuniemi jälleen ylivoimalla, TPS johtaa 1-0. Lauri Pajuniemelle tämän kauden kuudes osuma. Viro. Pajuniemi. Laidalle Topi Nättinen takaisin. Pajuniemi vetopaikkaan. Siitä uusi laukaus! Ja Pajuniemi toisella yrittämällä saa tuon blokatun laukauksen. Ja sipaisee TPS:n 2-1 johtoon. Kauden seitsemäs maali. Ja kolmen ottelun pisteetön taivallus on katki. On kohta 2 minuuttia pörrätty tuolla omalla alueella ja pyritty puolustamaan. Vielä vajaa 10 sekuntia, Filppula, Larsson, ja Pajuniemi pommittaa! Ja pommittaa sydämensä kyllyydestä tämän illan toisen maalin! Siinä TPS:n maltti oli valttia, se pyöritti tämän 2 minuuttia lähes täydellisesti. 3 sekuntia jää rangaistusta jäljelle ja Pajuniemen illan toinen maali. TPS johtaa 3-1. Nurmi uudelleen avaus keskikaistalle Topi Nättiselle. Hyvä avaus eteenpäin. Sunne hyökkäyksen kärkenä. Sitten seuraava laukaus. Ja onpa komea. Lauri Pajuniemi jatkaa siitä, mihin eilen jäi. Ja taas kyllä on sellainen pommi sinne maalin kattoon, että sille ei Annunen voi yhtään mitään. 2-1. Lauri Pajuniemi kauden 9. maalia. Pajuniemi jatkaa tehoiluaan. Filppula Squiresille suoraan ajaa maalle. Squires löytää lätylä Pajuniemen. Vielä kerran Filppula hyvin liikkuu kiekko, mutta Hovinen torjuu. Pajuniemi, Larsson, pieni valelaukaus, sen jälkeen Filppula. Filppula poikittain Pajuniemelle ja Lauri Pajuniemi 2-0. On tämä nuori mies hurjassa iskussa, mutta hyvä on myös kokeneemman konkarin Filppulan tarjoilu TPS ylivoimalla 2-0 pitkän pyörityksen jälkeen, kun 50-59 pelattu ja Lauri Pajuniemi on vielä kiekon matkaa. Nyt on Pajuniemi hyvässä vauhdissa, Larsson tulee taustalta sinne, tulee syöttö, Larsson tarjoilee, Pajuniemi on niin pienessä tilassa, että ei pääse enää laukomaan.
Hyvä ajatus Larssonilta, mutta Pajuniemi auttamatta liian pienessä kulmassa. Ja kun Nurmikin maalin edustalla on jo lähestulkoon Sport maalissa, niin siitä on vaikea enää rakentaa. Pajuniemi Tommilla katkaisee. Nyt kiekko Virtasella. Virtasen laukaus. Tässä on Pajuniemen tontti ja kauden 10 syntyy. Lauri Pajuniemi on iskussa ja näin TPS siirtyy 1-0 johtoon ajassa 35-31. Rasmus Tirroselle kertynyt 2 torjuntaa. Frans Tuohimaalla ei ole vielä ainuttakaan koppia ottelun avauserän ensimmäisen 8 minuutin aikana. Joe Piscula. Vastassa Saarinen, viivan kautta, sieltä lähtee laukaus ja sinne menee! TPS tasoittaa pelin 1-1. Lauri Pajuniemi on arvottomassa vireessä. Venyttää maaliputkensa, pisteputkensa jo 4 ottelun mittaiseksi. Kauden 12 maali ja se tulee upealla tavalla. Slovakki maalivahti kääntää sen ränniin, pomppii viivalle Sund. Sitten laidalta Nurmi. John Heska pääsee tökkäämään, mutta Pajuniemi nappaa kiekon itselleen, ajaa sinne maalille vahvasti ja pääsee laukomaan ja pelaa tämän tilanteen asenteella loppuun asti. Lauri Pajuniemi ja tämän kauden 13 maali vie TPS:n ottelussa 1-0 johtoon. 11.42 pelattu ottelun avauserä ja se on juuri sitä itseluottamusta, mitä Pajuniemi, 20-vuotias New York Rangersin varaama pelaaja, on otteisiinsa saanut. Kuuntelee musiikkia, tekee omia kierroksia, odottaa lupaa, että pääsee lyömään tätä rangaistuslaukausta käyntiin. Hän lähtee Pajuniemi vauhtiin. Pajuniemi harhauttaa malttaa ja peli on 2-2. Siinä on nuorella miehellä malttia ja laitetaanko siinä vielä jotain armeijatyylistä tervehdystä. Kättä lippaan ja niin edelleen. Kauden 14 maali Lauri Pajuniemelle ja upeasti hän veivaa kilpeläisen tilanteessa ulos. Ja TPS tasoittaa 2-2. Vastaan. Toisen voitti, toisen hävisi, mutta näissä kahdessa harjoituskauden ottelussa torjuntaprosentti oli kova, 94,55, joten silloinkin kiekko tarttui erinomaisesti. TPS ylivoimaa 30 sekuntia jäljellä. Ilari Filppula. Viivassa on nyt Larsson. Sitten lähtee paukkumaan ja kyllähän paukkuu! Kädet pystyy kohti kattoa, se on Lauri Pajuniemi ja se on kauden 15 maali. Ja minkälaisella laukauksella se painuu verkon perukoille. Sen voitte katsoa koota hidastuksesta. TPS ylivoimalla tasoihin 1-1 ja maalitekijänä Lauri Pajuniemi. Filppula. Filppula, Pajuniemen paikka ja verkko heiluu! TPS ylivoimalla 2-1 johtoon. Lauri Pajuniemi antaa tykin laulaa. Ja se laulaa TPS jälleen tässä illassa johtoon. Olipa upea maali. Kauden 16 täysosuma Lauri Pajuniemelle. Viivan kautta Larsson. Sitten Pajuniemi ja siellä on! 4. TPS-maali tähän iltaan ja Lauri Pajuniemi jatkaa näitä loistavia maaleja. Katsokaa hyvänen aika sentään, mikä laukaus! Siitä vähän pientä tuuletusta ja näin TPS:n toinen ylivoimamaali tähän otteluun ja Lauri Pajuniemen toinen maali tähän otteluun. Keskustaa pomppimaan Joe Piscula, pelaa Pajuniemen vauhtiin, Lauri Pajuniemi jättää vielä toiselle puolelle, siinä on hattutempun paikka ja se tulee tässä. Lauri Pajuniemi täräyttää kiekon sisään, 5. TPS-maali tähän otteluun. Ja onpahan loistavaa tarinaa kirjoittamassa tämä TPS kultakypärä, 4. tehopiste tähän iltaan, hatut pois päästä. Larsson, Filppula pienestä kulmasta, Engren torjuu jatkopalaa, mutta senkin hoitaa Engren vai onko Varakas, joka siinä on edessä, menee ja tiedä. Nippa nappa, onko paitsi jo, mutta Häkerström näyttää, että ei ole. Korpikoski runnoo maalin eteen, Filppula, Pajuniemen laukaus ja Pajuniemi kaventaa. Maaliputki saa jatkoa. 57-58 TPS:n ylivoima toimii vihdoin ja viimein ja siinä on vielä yksi mies ekstraa. 6-4 vastaan Lauri Pajuniemen kauden 19 osuma. 19+8 Pajuniemen tehot ei suinkaan 21+10, kuten tämä tilasto näyttää.